Heippa hei! Helvetin paperin kitillä ensimmäistä lokakuun viikkoa. Mä olen ostanut tämän kitin muistaakseni viime syksynä. Ja, tai sitten jopa sitä edellisenä, en tiedä. Ja mä tiedän, että tää oli myös vissiin tänä syksynä myynnissä. Mutta tää on sillä sen ihan perus mattapaperilla. Ja sitten siinä oli noi glitterisuikaleet sekä dekoarkki. Ja alavasi on tommosena kahtena suikaleena, joista tuo ohut, lyhyempi vasi suikale oli lyhyempi kuin tuo puukuvioinen, mikä aiheutti suurta hämmennystä. Lisäksi minulla aiheutti suurta hämmennystä se, että siinä kitissä, joka tänä vuonna oli myynnissä, tai jossain vaiheessa, niin siinä tuli noi otsikko. To do, today, muut tommoset. Mutta tässä, minkä mä olen tilannut viime tai sitä edellisenä vuonna, niin siinä oli vaan noi glitterisuikaleet. Siinä ei ollut niitä. Ja tää aiheutti suurta hämmennystä mun sisälläni. Ja mä puoli tuntia yritin etsiä sitä arkkia. Mä olin ihan varma, että mä oon hävittänyt sen. Mikä ei siis, mä en hävitä mun tarroja. Ja mä en vaan löytänyt sitä. Mä tulin siihen tulokseen, että tää on ollut erilainen tää kitti aikaisempina. Tai aikaisempana vuotena kuin mitä se on nyt ollut. Mut joo, mä pärjäsin vallan mainiosti noiden glitterisuikaleiden kanssa. Ei siinä mitään. Toi sivusuikale näyttää melko tavalliselta. Siellä on joku lista, todennäköisesti Happy Mailista, en ole ihan varma. Ja sitten siellä on ruokalista ja trackeri. Ja tuonne ylös tosiaan laitan noi glitterisuikaleet. Tässä kitissä ei ole päivien peittotarroja, vaan mä laitan sinne sitten dekoja muistaakseni videon lopussa. Tämä voi olla huijausta, en tiedä. Kitissä tuli pikkujuttuja, eli noita telkkaritarroja, mutta niitä ei ollut joka illalle, vaan niitä oli ainoastaan 4 kappaletta, joten piti selvitä niiden kanssa sitten. Maanantai! Sinne meni Toffee Bananasin kahvikuppi. Ja sit mä vaan kirjoitin sinne, että ensimmäinen kahvi lokakuussa 2018. Mulla on tommosia Simply Beautiful Plans rusettipampula overlay glitteri ruusukultaisella foililla. Tommosia suikaleita, niin totta kai mä halusin niitä käyttää. Ja ne ei nyt ihan hirveän hyvin näy tässä videolla, koska ne on glossypaperilla, niin toi mun lamppu tykkää sitten loistaa siitä oikein kunnolla ja aiheuttaa tommoista huonoa näkyvyyttä. Toi pieni kurpitsatarra tossa maanantailla on Harriet Wright Designin mini syksyikoni arkista. Ja tuona maanantaina mun esikoinen oli kotona. Hän oli kipeänä ja tosta alkoikin sitten se sairastelukierre, että meillä on kaikki lapset vuoron perään ollut kipeänä. Minä ja mies toistaiseksi ollaan pärjätty tai selvitty tästä, ettei olla niin kipeitä. Maanantaina mä söin lounaaksi sushi bowlia ja se oli niin hyvää, te ette oikeasti usko. Mulla ei ole sushi bowl tarroja ja aiheuttaa mulla harmaita hiuksia, koska me ollaan ruvettu syömään sushi bowleja tai noita riisikulhoja, koska ne on niin ihania ja näppäriä. Niin mä sitten laitoin tommosen Toffee Bananasin ramen tarran tohon noin tommosen Lucinda Charlotte Designin foililipun päälle. Kun mun mies tuli töistä kotiin, niin se teki meille sitten jääkahvia, koska mä olin niin kauhean väsynyt ja hänkin koki olemassa väsynyt, niin me sitten hörpittiin jääkahvia ja se oli kyllä hyvää. Mä olin koko edellisen viikon juonut lämmintä kahvia, niin oli ihana saada jääkahvia sitten. Joo. Linouspotsin tommonen pyykkipaita tohon, koska oli pyykkimaanantai tai pyykki joka päivä. Ja Toffee Bananasin tytteli, joka syö jäätelöä, koska minä todellakin päätin minun päiväni sillä, että syön jäätelöä. Jäätelö on hyvää. Noin. Sitten mennään tiistaille. Ja tiistaille mä laitan ihan ensimmäiseksi tommosen livukkeen, koska esikoinen oli myöskin tona päivänä kotona. Sillä oli vielä jonkun verran lämpöä. Ei nyt mitenkään hirveästi, mutta sen verran kumminkin, että
että joutuu viettämään vielä hetken kotona. Luisin Charlotte Designin kahvikuppi sinne, koska kahvi. Ja mä en tiedä, mitä mä tässä nyt sählään. Tää kitti on ollut mulla niin kauan ja mä niin rakastan tätä kittiä, että mulla oli tosi isot paineet siitä, että mä saan tästä aukeamasta tosi ihanan. Mä tiedän, että ainakin jotkut teistä pystyy samaistumaan tähän. Mutta tää oli semmoista sählää, mistä mä muistan tän, vaikka tästä onkin jo pidempi tovi. Mutta se oli kyllä, mikään ei tuntunut, että olisi hyvin ja kaikki meni koko ajan huonosti. Mutta joo, tuona päivänä en ihan hirveästi tehnyt, vaan hengasin tuon minun pienen potilani kanssa, koska hän tarvitsi selkeästi nyt äidin seuraa. Musta on ihanaa, että vaikka hän on tosi tosi iso, hän on silti tosi semmonen mammon poika. Hän tykkää hengata mun kanssa ja tykkää tehdä asioita. Tiistaina oli ihana päivä siinä mielessä, että mun Oh So Papery's tarrat, ei, washi-teipit tuli tuona päivänä. Mä olin odottanut niitä kuin puuta nousevaa ja ne vihdoin ja viimein tuli. Ja silloin satoi ihan hirveästi ja mies lähti vesisateessa niitä hakemaan. Hullu ihminen. Mutta mä sain ne, toi rusetti tossa, niin se on Lucinda Charlotte Designilta. Toi planneri on kitistä ja tässä mä esittelen, miten huonosti nämä tarrat on leikattu. Ja tää ei oo mikään poikkeustilanne. Joka ikinen kerta, kun mä ostan Hellopetit ja paperin kittejä, siellä on huonosti leikattuja tarroja. Joko tolla tavalla, että niissä näkyy toi valkoinen reuna, mitä ei pitäisi näkyä. Tai sitten jotkut pyöreät tarrat on leikattu niin huonosti kohdistetusti, että se itse kuva siinä tarrassa on puolikas. Ja tää on joka ikinen kerta. Mut, niin, silti mä aina välillä ostan sieltä, koska ne vaan yksinkertaisesti on niin sulosia ne tarrat. Mut joo, keskiviikkona poika oli vielä kotona ton päivän, koska se kuume sitten oli laskenut iltaan mennessä edellisenä päivänä, niin yksi kuumeeton päivä ennen kuin sai mennä kouluun. Ja 3. lokakuuta on se päivä, kun käytämme pinkkiä, tai joka ikinen keskiviikko. Mä pesin pyykkiä, tai hoidin pyykkiä, tai jotain pyykkiä, en tiedä mitä pyykkiä, jotakin, en tiedä. Mutta kumminkin 3. lokakuuta on se päivä, kun hän kysyi, mikä päivä tänään on. Ja jokainen, joka on nähnyt Mean Girlsin, tietää, mitä minä tarkoitan. Ja mulla oli tosi, tosi vaikea päivä tuona päivänä. Ja mä sitten pistin mun miehelle viestiä töihin, että nyt on kyllä pakko katsoa jotain tuommoista tyttöleffaa, että katsotko illalla mun kanssa Mean Girlsia. Niin. Hän sitten sanoi, että totta kai katsoin ja me katsottiin sitten Mean Girlsia yhdessä. Toi foilattu telkkari on Stella Bolt. Torstaille tommonen mega kahvikuppi. Toi kahvikuppi on jostakin kaupasta. Oi, että minä en muista. Oisko Auroras Hartsilta? En oo ihan sata varma, mutta mä linkkaan sen kaupan sitten tonne, kun muistan sen, että mistä se on. Mutta mä veikkaan Auroras Hartsia. Tai sit se on jotain ihan muuta, mä muistan ihan väärin. Ei olisi ensimmäinen kerta. 4. lokakuuta oli korvapuustipäivä. Ja pullataikina aamulla kohomaan. Ja sitten kun lapset tuli koulusta kotiin, niin ne pääsi leipomaan pullaa. Tehtiin korvapuusteja ja tehtiin semmosia vaniljakreemitäytteisiä pullia. Mut joo, se oli semmonen. Tein 1,5 litran taikinan. Yleensä mä teen 1,5 litran taikinan, mut nyt mä olin vaan sillä, että joo, ei tässä mitään. Tortillaa siinä pullataikinan teon lomassa lounaaksi. Jämistä, mitä tuolta jääkaapista löytyi. Ja 1,5 litraa taikinaa on muuten aika paljon. Olisiko 7 vai 8 pellillistä tuli sieltä semmosia isoja pullia. Mut joo. En oo ihan hetkeen leipomassa. Tästä taas näkyy, miten huonosti toi leikkaus on kohdistettu. Ja toi on oikeasti tosi sääli, koska
nämä kitit on tosi kalliita. Ja niin, murisuttaa aina, kun näkee, miten huonosti ne on leikattu, mutta itsepä tilaan. Ei voi valittaa. Perjantaina karamellomakkiattoa ja ryökäkauppaa, koska torstaina ei kulkenut bussit, niin mä en päässyt sitten kauppaan. On vähän vaikea lähteä tuonne pitkälle kauppareissulle, kun ei ole omaa autoa ja bussit ei kulje. En tasan kävele, se on yli 5 kilsaa yhteen suuntaan. Ei onnistu. Mut joo, perjantaina oli myös hieno hetki. Mä kävin ensimmäisen Pumpkin Spice Latten hakemassa tälle kautta. Ja se oli niin hyvää. Oi, että mä olin ihan unohtanut, että miten hyvää. Mä vielä mun miehelle sanoin vaan, että mä otan vaan tällä kertaa se ihan pienimmän, kun mä en ole varma, että tykkäänkö mä siitä edes. Todellakin tykkään Pumpkin Spice Latte. Se on niin hyvää. Jos et ole maistanut, mene maistamaan. Pyydä 1 pumppaus vähemmän sitä siirappia. 3 pumppausta siihen pieneen on ihan liikaa. 2 riittää. Mut joo, perjantaina tuli happy mailia. En muista mitenkään paljon, mutta sen muistan, että se tuli ihan reilusti. Ja sen takia mä laitoin siihen tommosen kultafoilatun tytön Stella Bow-kaupasta. Toi on jostain freebiestä, mutta mun mielestä sillä on noita myynnissä. Ystävä soitteli tuona päivänä ja sitten tehtiin kasvispitsoja. Mä löysin tommosen kanelikierrepullan tosta samaisesta arkista, mistä toi jättikahvikuppi. Joten mä iskin sen vielä tonne torstaille. Mut joo, tehtiin kasvispitsoja niin, että mä ostin niitä margeriittapitsoja pakasteesta. Ja sitten me vaan heitettiin niihin lisää täytteitä. Heitettiin sinne fetaa ja mozzarellaa ja oliiveja ja aurinkokuivattua tomaattia ja punasipulia. Ja se oli muuten ihan tosi tosi hyviä pitsoja. Suosittelen. Nam. Toi pitsan syövä tai pitsan päällä istuva kaveri on TCM sieltä. Oho, sit lauantaille. Mä nukuin pitkään, Toffee Bananas. Thunderbird Designin kahvikuppi. Mä hoidin mun kynnet. Mä kuvasin jonkun videon. Sen jälkeen mä meikkasin ja laitoin itseni valmiiksi. Toi leffamarkiisi on kultaisella hololla. Se on aika hemmetin päheä. Se on Stella Bowlta, premium mattepaperilla. Ja me käytiin katsomassa Venom mun miehen kanssa loungessa. Loungessa on tuolit, jotka toimivat sähköllä ja siinä saa nostettua jalat ylös ja laskettua sitä selkänojaa alaspäin. Ne on niin mukavat ne tuolit. Mä niin rakastan sen leffosaliin. Se on ihana. Ja sit me katsottiin Mean Girls 2 vielä illalla. Sitten mennään sunnuntaille TCMC:n kauhistunut tylleröinen sinne, tai ukkeloinen, mikä liian, sinne, koska mä heräsin siihen ääneen, kun mä kuulen, että mun tytär tukehtuu. Sillä oli taas kurkunpään tulehdus. Ja sen yskiminen meni niin överiksi, että se ei meinannut enää saada happea siinä vaiheessa, kun se oli hetken aikaa yskinyt. Niin siellä sitten istuttiin peittoon kääriytyneenä ikkunan edessä, tai avonaisen ikkunan edessä, että vähän ilmaa saisi ja viileyttä sinne. Ja sitten kun se tilanne rupesi siitä helpottamaan, että neiti hengittää, niin sitten vähän troppeja sille ja sen jälkeen hengailtiin sängyssä. Ja joo, se oli laiska päivä se. Me ei hirveästi mitään tehty, koska neiti oli kipeä. Ja sitten meni jotain kaiken näköisiä tarroja, mutta parhaiten mä muistan sen, kun mä laitoin sen semmoisen kisutarran sinne. Meidän kissalla on tapana käydä pökäleellä, aina kun se näkee, että me ruvetaan syömään illallista. Se on jo niin epäkohteliasta, että se tekee sen tahalleen. Se ei voi olla enää vahinko, koska se on oikeasti ihan joka ilta. Se näkee, että me istutaan alas ja ruvetaan syömään. Ja sitten se on silleen, että hähä, haistelkaa mua. joo. Mä tosiaan sanoin, että mulla on tällaita dekoja tonne ylös, ja näin tosiaan tapahtui. Siitä tuli niin paljon tossa kitissä dekoja. Ainoastaan ketut mä jätin käyttämättä. Tässä näkyy nyt koko viikko, ja mä rakastan tätä lopputulosta. Mä olin tyytyväinen, että mä vihdoin käytin tämän kitin. Ja tässä tarrat, mitkä jäi jäljelle. Kiitos seurasta. Nähdään taas. Heippa!